Meitä on tehdä hiukset, niin haetko onko se rakkautusmaassa, mutta mä aika siivon meikit ennen kuin sä tulet tätä ulos. Mä vähän pelottaa, että tuhoat tosta. Joo, me kyllä taidettaan siivoa täällä aika paljon ennen kuin me niinku aletaan. Mulla nyt oikeastaan mä en katsonut, mä oon tän Mitä? Tuohon mä en jotain. Siis me ei oo muuten eilen, siis mulla hajosi se mun huulteräjäsken, niin mulla ei huulteräjäsken tällä hetkellä. Ihan sille BTV. Me ei ottanut nyt sen normaali paskaa. Onko sulla joku semmonen? Saanko tummoseen sävyisin normaali paska? Hyi helvetti. Ei se tumma, mutta haluaa se ruskea. Mutta mulla on semmonen hyvä syksy. Mä vihaan ruskea huulteräjäsken. Ite rakastan sitä. Miksi kaikki on niin hullu herran pyhä sinne mahoisin? Niinpä ihan oikeesti. Mitä hullu? Mitä hullu? Mitä kaikki on niin hullu herran pyhä sinne? Mä en tiedä. Oikeesti mä en niinku tiedä. Joo, en kyllä itekään. On vähän sairasta. Mutta TikTokissa on oikeesti ihan yllättävän sairasta porukkaa ne välillä. Että on vähän semmosia todennäköisesti se porukkaa, että mietin, että mitäköhän istuu välillä. Mutta eilen esim. Meidän yhden liveen jälkeen niin joku Joona soitti, että mitäköhän juttua. Laittiinko viestiä? Handstand. Yeah, she can do. I don't do the handstand right now. Yeah, she can do handstand. Mä katson sitä liveen kamerasta, mekkaan tammukka, mutta pitäis katsoa peilistä. No ai joo, laittaa vielä vähän lisää poskipunnia. Koska jos mä en sitä peilistä katson, mulla ei mitään poskipunnia sen naamasta tällä hetkellä. Kuinka monta tuntia me ollaan meikattu? Ootteko notkeita? No sä oot itse asiassa harrastanut joukkuvoimisttelua. Mutta en tiedä, onko hän enää notkeita. Eikö se aika monta vuotta kun ne lopettaa? Kato, kun tässä tulee filtterillä. Mä oon tällä katsoa, nyt on yhdellä naamat ilmatäytettä, kun tällä tulee spurrit kaikkea. Jos mä katson tätä ilmaa. Mikä murre teillä on? No siis meillä on mikäköhän tää murre? Meillä on miksit kaikki. Vähän niinku mikset murre. Miksit murre. Mut mä harrastin se joukkoimista, että se on varmaan 6,5 vuotta ainakin. Muistaakseni. Mutta olen ihan hyvä siinä ainakin muistaakseni. Hän oli varmaan joukkoon paska. En ole kyllä mikään joukkoon paskenut. Meni vähän kaiken näköistä, mutta sitten kun siitä tuli sellainen tanssi, että se valmisteli joukkoon, niin lopetin sitten sen harrastamisen, kun ei enää ollut kiipeitä. Ja oli niin hauskaa. Meni muutenkin vähän hermot ja palomotivaatio ja kaikkea, että ikinä raivosin ja huusin, että en halua mennä treeneihin, kun oli niin väärstävää. Meikä muistaa. Tän on vähän traumatisoitunut näistä perheriijuista, mitä niinku tossa Juu, koska äiti sanoi, että nyt on lopeta sitä harrastusta, että mitä nyt harrastaa sitä. Ja mulle sanottiin, että lopetan tutkatumaan, kun lopetat, mutta en ole katsonut päivääkään, että olen lopettanut se harrastus. Lol. Oho, nyt mä takia. Paljon teidän IQ:n. No siis meikä kävi niinku Menson testeissä, niin mä sain 78, oisko ehkä ollut. Mitä sä sait? Me käytte niinku yhdessä. Mulla oli 12. Oli mikä? Jos sun IQ on 12, niin kuule hengitä. Ja mä voin hengittää kahdessa IQ, mitä mä IQ on 12. Tiedätkö vaan, että IQ voi olla myös 18. Nyt mä aloitan vähän lisätä paskaa. Älkää ikinä oikein, jos toi menette urrasvuosina, älkää ikinä maailmassa ostako normaalisti tämmöstä paskaa, koska tää ei tee mitään. Okei, meidän on nyt valmissa. Meikä ottais semmonen huulet. Hei, mullahan on huulteräjäsken. Mikä tää on? Onpa meikäläkin tota. En anna. Tuo ei toimi. Tää ei toimi, tai se on rikki. Siis siellä on sitä ajatuksena sulla. No sillä tavallaan joo. Että, joo, mutta sitten kun mä oon kuullut vähän, että miten, niinku, että jos oot naisella siellä intissä, niin ei ihan oikein. Siis kyllä mä oon niinku oikeesti, siis mä oon niinku ihan oikeas kiinni. Jos sä oot naisena, sä oot semmonen tupapillu. Mitä sä selität? Tuommoista kommenttia on vähän kuullut. Ei siis välttämättä, riippuu vähän henkilöstä. Joo, tää ei toimi tää huulteräjäsken, mutta siis kyllä mä niinku haluaisin tavallaan kokemuksen vuoksi testaa sitä ihan oikeesti, mut en mä usko, koska mun elämäntilanne ei nyt oo se, että mä menisin enkä usko, että se ehkä tulee enää ikinä olekaan. Juu. Mä en kyllä kanssa. Ehkä se intti välttämättä. Mut saisiks me jotain huulteräjäskenä? Mä oisin mennä sen takia, että pääsee leikkiä jotain sotilasta ja ampumaan aseella. Tosi kiva, sulla kun mennä ampua aseella ihan ilmaista inttiikin. No niin, voin mennä ampua aseella, mutta se on vähän niinku sellaiset IRL jossain pelissä, pelin sisällä, niin se on hauska. Vai se on nyt, ei se nyt ole ihan samanlaista totta kai, mutta siis sillä... Siis ne ollaan. Eikö se sanotaan, Suvi, oliko sulla tehty huulteräjäskenä? No se on siellä ihan hevon perässä. No eikö sä käydä hakkeen? Mä käyn hakkeessa, mutta pitää tehdä seuraa tällä hetkellä. Joo, meikä pitää ihan niinku... Mä oon itse asiassa liven tauolla, voiko laittaa? Mikä on hauskin tapaus, mikä on tapahtunut? En kyllä nyt tiedä, ei tuu silleen äkkiseltä mieleen mitään niinku tosi hauskaa, mitä niinku ois sattunut. Suvilla ehkä niinku jotain kommentoitavaa. Mut meikällä ei kyllä ehkä oo. Laitan tän liven nyt ehkä tauolle hetken.
Nyt ehkä tauolle hetkeksi. Laittaa niinku sen slidin niinku ylös. Oliko tää äsken tauolla? Kun mä en niinku varmaan äsken tauolla. oli tää. No niin, tuolla on vielä varoista. Meikä kahtoo, että oisko mulla ollut vielä tuolla tai sitten kun siis fullereisin kanssa. Laittakaa jotain kysymyksiä vaikka. Mitä kysymystä tuolla laittaa? Miks nää on ihan kliimissä? Mut niin, joku siis kysyi tuolla, että mikä on niinku hauskin juttu, mitä on tapahtunut. Hauskin mitä on tapahtunut? Mä en kyllä ehkä on syntymäsellä. En edes tiedä nykypäivän kanssa, että mitä tää vaikka synnyttää maapalloa. Joo, sama. Mutta ehkä hauskin mitä ikinä tapahtunut on varmaan se, että tuli mun parhaan kaverin kakkapäiväreiksi. Lempiruoka. Eihän lempiruoka on Chaobellan Chaobellan kepurulla on vitu hyvä rullakebabbi. Ei välistätkö, kun mä katon nyt, että onks tässä kaikki? On varmaan. Taas sun mätän kanssa. Ai toi on mun, se korkea, jos mä menen sen. Mä otin mun muovipussin tänne, niin mä käyn sit, mä otan meikkivoiteen sen. Pitää ei oikein tuu näin huuleisille, mitä mä haluaisin. Joku on kiva juttu. I don't speak Sweden. Mistä sen saat Olli Bella? Ai minkä? Ai sen keburulla. Siis ciao Bella keburulla. Eiku rulla kebab vittu. Ojakkala vihti. En tiedä, että onko se nyt tää niinku muutenkin nimeltä. Mutta on ihan saa. Siis maailman paras keburulla. Oon testannut kaikki. Olen käyty Kontolassa löytää keburulla. Olen käyty ihan kaikki löytää keburulla, mutta se on mun paras. Kuka on löytää Kontolassa keburulla? Mä oon käynyt vettä Kontolassa, koska keburulla. Mä laitan, että onko se mikrottakylpy kohdassa. No mä en laittaa, että täällä on muualla liian kuuma. Hei, nyt mun tehdä hätää. Vittu tän sun laturis. Ehkä tää akku edes riittää. Kyllä tän varmaan riittää. Meidän on pakko pistää kädessä. Damn, kiitos suositukset. Mitä toi ei tarkoittaa? Tuossa on damn, koska mä heitin... Nej, du är vax AC. Vad du menar? Mitä vittu Mikä on tarkoittaa? Vad är vax? Neikö, ei niinku ihan tää ruotti lähe. Ei, mulla ei lähde ruotti tollainen, mitä se mikä vittu Mutta on ehkä on hyvä sillä, että me etiin kun tiedetään, että tarvitsisi jättää. joo, nyt alkaa olla, että tää meikki sillä aika lailla kunnossa. Ja sit tehdään vielä hiukset. Voit sä olla kesän suoristusrauha? Oon ite hotellissa huomenna Egyptiin. Kiva. Aika kivaa kuulla. Mäkin oltiin eilen hotellissa. En tiedä, jätti sitä ennen liittyen kotiin hotellissa. Ja tuo on nyt oikeesti vaan tuppaan, niin sen on varoitettu. On ihan luuseri. Se maagista vitun navikoira. Niinku no cap. Mä en niinku tiedä, että musta ei mämmikoira vai... Mä nyt pelottaa olla tuon mämmikoiran kanssa samassa tilassa. Mä olin joskus lapsena, mä en tiedä mitä pahemman mämmikoiran kuin tuo, koska mä olin joskus lapsena kaupassa. Sitten mä olin niinku maitohyllyllä tälleen, chillisti kattelin siinä vaan jotain. Sitten kun nainen alkoi vaan tiputtamaan maitokorkkia mun jaloille, mä tiputtelin niitä tälleen. Sitten mun vanhemmat vaan katsoi sen vierestä, että tää vittua tuo oikein tekee. Sit legit pahoin. Ne vaan sepetpuja, kiitos paljon. Niin legit siis mun pahoinpia jotain maitopurkilla joskus lapsena, kun ne vaan maitopurkit vaikka lentelemään sieltä tälleen näin. Kellako vanhemmat vaan kahti sitä vierestä? Vanhemmat vaan katsoi sitä vierestä, että ei vittu. Tuo oli kyllä yksi siis eiks meillä ihan oikeesti oo niinku Mitä verotinta? Mitä te nyt oikein se chattatte ja tappatte sen Saanko sitä vittu? Chattatte ja tappatte sen Saanko sitä vittu? Chattatte ja tappatte sen Saanko sitä vitsin? Oliks sulla se... Ai niin, praktikka laittaa. Mä otan mukaan kyllä. Tää on muuten ihan supertumma. Mä en tykkää tästä, se on ihan kauheaa. Ei meikä halus, kun mulla on niin tummat huulet luonnostaankin. Tuolla oli mun pinti. Tää on kauheaa. Ei helvetti. Mä en ole ikinä mennyt näin vitun hirveän näköisenä ulos. Tai oon kyllä mennyt, koska mä oon darrassakin. Pitäisikö juo vettä, kun on jano? Joo. Ei, kun on semmonen alkoholijano, niin sit ei voi sitä vettä oikein kettä, koska ei oo kauhean hyvää. Välttämättä aina. Ja se on se vesi ihan hyvää, mutta niinku... Mitä vittua mä nyt selitän? En tiedä mitä mä chattiin selitän teille, että sori nyt tästä pahoittelun. Mä en nyt ole alkanut tästä, koska tuo on vetänyt vitusti nopein niinku meitä. Mä en tosen kaksessa. Mä en nyt oikein niinku appreciate tätä mun meikkiä. Siis katoppa näitä panda. Ne ei niinku tuossa kamerassa ehkä näy, mutta siis katoppa näitä panda ympärryksiä tässä mun silmien ympärillä. Katoppa näitä mun meikkiä. Tuossa ei ihan kauhealla. Siis hyi oikeesti, hyi vittu. Mä en oo kyllä lähes tänään mihinkään. Mä en lähes. En mä jaksa. Vielä tulee kohta tappelu. Tuossa saa kohta turppaan, koska mä näen yksin. Oikeesti vittu. Okei, sit sä
sen se meissä oikein kylmätuolille käy. Tuossa ihan just turppaa. Enää puhuttu Työkohta ihan just tuonne sitten pahaa. Oliks vielä harjaa tässä, kun mä olin sen harjahiuksia? Ne meikin on. Ne tässä live-videossa näytä, mutta ei IR nyt ihan niin kivalta. Siis ei todellakaan, kun meillä mä näytän semmoista joku hikipossu tällä hetkellä. Mä oon koko ajan meidän kanssa, mä oon katsonut sitä live-kamerasta, mutta se on niin eri kuin tällä. Pääseekö sä yhtään sinne päin, kun mulla oli harjahiuksia? Pääsen, mä oon pakkaan mun meikit, koska mä oon pakkaan tätä muualla sitten katsomaan. Hyi, mitä vittua täällä on? Täällä on Hyi, saatana on paha. Mihin me tänään on? Me mennään baariin. Ehkä. Me ei edes ole varmaan, että onko se niinku auki. Tuo on varmaan. Kyllä se ei ole varmaan auki, mutta Me ei saa olla se huolena. Mä tänne. Se on huolessa. Okei. Ja se on se huolerayskynnä. Siis kun mulla olisi tosi kiva huolerayskynnä, kun meillä ei ole terostinta mukana. Niin mä en voi käyttää sitä. Sitten tää harjaa hiukset. Me käyttiin siis tänään kylpylässä. Kerrottiin myös jo. Kyllä me tyyli kerrottiin, että me käytiin kylpylässä. Mitä häsläätte sitä siis? Mitä häsläätte siellä? Siis mitä toi tarkoittaa? Että mitä me ollaan häslää niin paljon, että on tuohon kaikki. Siis joo, täältä on niinku hajonnut vähän tavaroita. Onneksi se ei ole lasit, mä en tiedä rikki, mutta varmaan mennään kohta nekin. Siis toi meikän jättikokoinen muste on tuolla kädessä, nyt näkyy. Onko mustama piässä? Häh? Onko mustama piässä? Se ei oo piässä musta, mutta kädessä löytyy aika niinku tuossa aika massiivisen kokoinen musta oikeastaan. Paljon myrkkyä, joo, no siis kuivashampoa tätä ei niinku kannata impaa sitä ihan kauheasti ihan vetää. Mä oisin halunnut laittaa nää, mutta en nyt Ei me ei laittaa, kun mitä lähtee hakemaan. Me pitää lähteä kohta vittuun tätä, koska ei se ole kohta näkyyttiä ton baariin. Siis toinko mä sen muovipussin johonkin, kun mä otin semmosen tuolta keittiöstä. Mut mihin mä heitin sen, koska mulla sitten tuon meikkipussi ehkä sinne muovipussiin. Se on tuolla maassa. No voitko ojentaa? Tossa. Tuolla on tuolla maassa. Ai se meikki vai? Kuinka paljon? No siivoan sen. On se varmaan. Vittu siis meikä tiputti mun uuden meikkivoiteen maahan ja tää on nyt vähän silleen, että menee roskiin. Tää oli vähän kallis liveä. Ihan vitun kallis liveä. No joo, ja sen takia tää on niinku meidän vika, siis live ylipäätään, että me Me varmaan ihmetellyt saada tuotteita takaisin tähän liittoon. Ei, ehkä ihan. Mulla on vähän niin paljon rahaa, että oikeasti mä vähän itkään. Tossa on panta. Mä en tarvitse ton. Mä en siis missä tää on, että meikki. No kohta mä vaan kierron hiuksesta, mä laittan vaatteita ja sitten me menetään lähtöön. Tää kyllä dokkaasta nähdytuusti. Mulla on viinipullo täällä, mulla on parit viertkin siihen. Eikä nyt saa ihan hyvää et vedetty. Meikä ajatteli kyllä ottaa tänne aika chill. Minä haluan siellä. Hei, kato Jarkko rakas. Jarkko, mene Tinderiin. Mä oon sanonut sulle 50 kertaa, että mene sen Tinderiin jättiin. Siis näyttääks sä niinku... Suvi, katoppa näitä mun pandansit. Mitä tässä pahalla? En mä oo mitään. Onks mun meikki mitään paha? Ei, mitä se on ihan normaalilta. Mut joo, mä näytän setting sprayt vielä. Siis tää on hiuslakkaa naamalle. Haitaks muuten nämä? Tää pitää niinku vittu ihan kaiken. Jee, Jarkko on ihastunut suhun. Jee. Tää on ihan järkyttävää. On. Siis tää on mulla lopussa. Miksi vittu, kun sä saat Hyi vittu. Älä sä laittanutpa, kun mä oon henkilöllä. Minä en saa ikinä. Jarkko, me on sanottu aika monta kertaa, että tässä Tinder. Tai jos oot kristitty, niin laittaa valoa. Sieltä löytyy tyttöistä. Sieltä löytyy tyttöistä. Ei sulla todennäköisesti. Tää ehkä löytyy. No en tiedä vettä. Hiking go. Nyt mä en kyllä osaa tästä. Jarkko, et saa kais kun viittaat. Onks tää mun? Alkaa olla irkkätä Jarkolla. Se on sun näistä, missä kolkki on. Se on tuolla pussukassa jossain. Mutta ottakaan, mä en oo brune, hän on blondi. Jos mä bludat Oota, mä pesen kädet. Mä oon blondi, mutta kun tuon versio on ihan brunat, että on niin paljon hiukset. No kun meikä kävi just kamppailla, niin ne on kaavat. Mä en myöskään halua tuperseiksi. Mitä? No kun mä en tykkää, kun ei ole naturaali. No nää on kyllä mun mielestä vielä aika naturaa, että ne on niinku mitkään platina. No nyt aikana tulla, mutta mennään vähän yli, niin meillä ehkä lisätty tästä, niin jos haluaa. Saa joo, mutta ei varmaan TikTokissa saa. Tai ehkä jotkut saa, mutta pitää olla aika hyvän näköinen, että jos niinku TikTokista lähtee mitä nyt tätä paikasta vähän hakemaan. Että se on ihan varmettu. Juu. Nämä huulimekkä näyttää aika paskolta, mutta ei oikeasti kiinnosta. Me mennäänkin ihan räkäpaska baariin tuossa kohta. Mitä sä teet? Nyt mä voin tässä väsyttää.
Tehdäänkö me meidän hiukset? Tähän hiukset selväs vaikka vielä. Joo, me tehdään hiukset. No niin, hyvä. Oh my god. Nyt me tehdään hiukset. Otetaanko me täällä puoli pois sen? Katsokaa, tämmöistä raukkaa tulee kasvamaan tunkään hiuksen. Tää näyttää tällä. Tää on ihan paskaan tällä. Mut toiveet ei aina tottunut. No ei ne oikeesti. Siis tää on niinku... Elämän realiteetit tulee niinku jossain vaiheessa kaikilla meissä niinku vastaan. Toisilla on totta täysikäisiä. Toisilla tulee niinku ennen ja toisilla tulee niinku myöhemmin. Siskoni on parturikamppaaja, mukava kuulla, että parturikamppaaja. Meillä on meidän äitipuoli tää, mitä sä nyt sanois, niin se vaan on kanssa parturikamppaaja. Eikä ole sanoa tolleen. Niin se on sä et tuunut noin mun hiukset sen vuoksi, että on kyllä aika kauan aikaa siitäkin, mutta... Milloin sä kävit? Mä oon laittanut. En mä muista, milloin muistella laitettu hiuksia. Ja sit nyt kun muutamia kukkaasen aikaa, mutta kun mulla on se, että jos mä käyn blondittamassa mun hiuksia, ne ei blondiksi ikinä tai muuttuu joo, mutta kun ei silleen niinku, että mä en saa... Meillä on niinku jotain semmoista tosi outoa niinku meidän vedessä. Mä en tiedä, onko se äitillä vai missä se on. Et niinku meillä tulee niinku semmoista rautaa tosi paljon niinku hiuksiin. Ja sit sä tekee tämmöstä tosi ikävää. Musta tuntuu, että se on niinku äitillä tai siellä vedessä, kun siellä on aika vanhat niinku, verkot varmaan siellä. Varmasti on vanhat verkot siellä äitiperässä. Mulla on onneksi mun oma kämppä, mä asuisin siellä asuihkoskaimista, kun on uusi kämppä ja uusi asuinalue, niin se on ihan fressia ollut siellä. Mut oikeesti vaan ahdistaa tämän puolesta, kuinka paljon asioita mulla on tuhottu tänne. Mutta ei se mitään haittaa. Tee munkitukka. Mittäskö tää? Joo, ihan tehdä. Vai sanonko se kamppailla, että sisko on muppa, että tekeekö se niin mitä vittua. Mä et selitän, kun tulee oikeastaan rappelipäin, kun mä oon kotona juuri. Oikeesti Jarkko! Jarkko chill out. Jarkko nyt oikeasti. Tää ei oo sun paikka etsiä mitään vaimomateriaalia. Pitää mennä etsimään tästä ihan muualta kuin TikTokista. TikTok on kuitenkin K3 sovellus, niin Veravo. We're from Rovaniemi, Finland. Yes, we're from Rovaniemi, Finland. Finlandesa. Joo. Vai mä sit käyn nää mulla. Sori, oli vahinko. Meillä on siis joku tämmönen niinku varmaan piistuttava tämmönen tuotustauta. Mä en sanottu, alkaa käyttäkö tämmöstä hiuksia. Joo. Vessassa oli vielä, mä oon kyllähän kylppärissä. Me ei olla vessassa, kun me ollaan kylppärissä. Teettekö te kylppäri Nyt tullaan kylpyhuonetouri. Hei, miten tää käännetään tää paska? Käännätkö määrä? No niin, me ollaan täällä ihan kylpyhuoneessa. Tuolla sen tukkaa tossa ja täällä on kylppäri täällä. Tässä on. Tää oli päällä vielä koko sitten. Se on vähän sotkunen. On taas mitä kylppärillä, koska eilenkin sanottu, että kylppärillä, mutta ei edes ollut, kun oli vaan... Eilenkin sanottu, että on niinku vessalia, mutta... Me oltiin kylppärissä. Mä oon taas kylppärissä. Mä oon koko ajan kylppärissä, koska tää on käännettä kahdettaan. Siis niinku mä en oikein tiedä, aina kun me niinku tehdään tai jotain... Kumman kote? Jotain meidän isin koteita. Niin, ollaan isillä. Isillä. Mut niin, anyways, aina kun me niinku tehdään jotain, niin mä oon siis tosi usein kylppärissä, en tiedä edes miksi. Mitäs niinku olla meidän huoneessa? Mutta ei olla, koska me emme kattoo. Niin. Ootteko siskoja? Ollaan siskoja. Ollaan sisaruksia. Tollottiin. Siis tää on niinku ihan paska tää rauta oikeesti. Joo, okei. Tuommoista kommenttia sitten. Että mitä? En oikein ymmärrä sanaakaan, mitä tossa nyt oikein sanotaan, mutta... Ihan selkeä. Ihan selkeä on toi, että voitteko kun sanoa, eikö se ole vähän insesti? On vähän oikeesti, vähän liian insesti. Tullaan mennä fiilistä, että tullaan sitten aivan niitä vääryksiä tekemässä. Ne latkotkin pysymään. No siis silleen tavallaan se kiertämään tarpeeksi vielä niin kestää. Siis kyllä mulla niinku yleensä kestää. Ja varsinkin se on just tämmöistä tosi niinku raiskatut. Mulla on siis tosi hyvässä kunnossa mun hiukset. Mulla on huonosti tämmöiset niinku tämmöiset. Okei, nää nyt on ihan ok kunnossa, mutta silleen, että jos on huonosti kunnot hiukset, niin siis vitsi kun mä laitan sitä hiuslakkaa, kun niinku tää tuntuu nyt vähän ällöttävältä silleen, että niinku ois jotain tässä niinku hiuksessa. Eipä hyvä, moikka vaan kekeille sinne, moi. Mutta joo, siis niin, että jos teillä on terveet hiukset, niin sitten kiharta ehkä kestää niin hyvin siinä tukassa kiinni. Eli, mutta kannattaa siis suositella terveitä hiuksia, olla vaan iloinen siitä, jos kiharta kestä. Miten kauan voi ihminen laittaa teidän livyä? Alkoi toissapäivänä? Joo, me ollaan niinku 2 päivää tässä laittauduttu. Mähän sanoin, että se livystä kestää viikko laittautua. Nyt on toinen päivä menossa laittautua. Nyt ollaan päästy siihen, että ollaan sitten meikki valmiiksi tähän kohtaan hiukset. Että se on niinku 2 päivän aikaan saanut. Että ollaanko me nyt sitten Suomen TikTokin niinku ensimmäisen ihmisen, joka on laittanut 2 päivää putkea. Millaista just on? No tämmöset. Näin ei varmaan alata. Hei, lähettekö muuten näissä pajoissa pariin? Ei näitä.
Mä laitan semmoista suorittaa puvuhousista, mä laitan semmosen bubble topin. Mä käyn vaihtamaan vaatteet, mä tuun tähän. Laitetaanko mun sitten samat vaatteet vielä? Tyyli, mä oon... Et sä nyt lähde, kun mä haluan jää yksin tänne. Laitan sit tauolle. Ja tuolla alkaa jännittää. Meikä laittaa tätä liveen tauolle. Meikä laittaa tätä liveen tauolle. Meikä laittaa tätä liveen tauolle hetkeksi. Siis oliko tää live äsken tauolla? Hän meni siis vaihtamaan vaatteita. Niin mä en nyt tiedä mitä vittua mä selitän tässä. Niin Suvi meni vaihtamaan vaatteita, Suvi tulee ihan kohta takaisin ja sitten hän esittelee, että mitä Suvi ajatteli tänne pukee baariin. Laittaa ugit kuulemma jalkkaan ja sitten niin. Siinä on Suvin auto. Suvi tuli outfitin vaiheesta. Meikä laittaa Suvin paijan kiinni, mennään ihan vikoihin. Suvi, se nyt pajattaa. Mä nyt ottaa paita kiinni. Siis kyllä se oikeesti lähtee näis. Mä oon vähän semmosen rökä, koska piti sun kaikilla vaan tiiukset. Siis tää on kyllä vähän, mutta mulla on oikeesti kun mamma paisani jälleen tosta paijasta. Aika niinku pahastikin. Juu, tosiaan meikä nyt vähän tukehtua tähän paikkaan. Laittaako kuinka tiukasti? Mä en ainakaan niin tiukat tukahtua tästä kaulasta, kun mä en tukahtua. Tää on sitten H-tämmöstä tämmönen paita, mikä on vaan niinku väärinpäin koettanut. Mutta se oikeesti on silleen toistepäin. Kun se on se, että tää selkä on niinku sillä eteenpäin. Se on niinku eestä, mutta... Tää on tosi epämukava pitää päällä. Näin. Tää oli mulla sen korreluus, niin tykkäs päällä, mutta tää on tämmönen tosi vasta. Tosiaan. Laitako musta tänne? Eikö sä ookistui? Mä kakkasen kohta. Joo, siinä on Suvin fitti. Meikä lähtee näissä. Se on mun fiittiös. Oho! Oi vittu. Mä en oikeesti jaksa. Mä en tajua miten joku ihminen voi niinku oikeesti olla. Hei, Petin, mä siis ihan sama, whoever let you buy that is not a friend. Sun fitti dissattiin. Miksi? Whoever, siis että kuka antoi sun ostaa tän ei oo sun kaveri. En nyt ymmärrä tästä. Mitä tarvit? Mä laitan vaan tälle. Tää nyt on oikeesti aika vittu rokapas. Square top. Sun toppi vaan dissataan täällä. Vittua tässä topissa on oikeesti. Hei vitun Wang Jung kun näytä sun vittu fitti. Mä en niinku eikä mun mielestä yhtään sopeuta. Tässä on tämmöset niinku olkkaanakkia, tää on tälleen kivaa ja... Tämmönen bubble tea, mutta se on niinku matala toppi. Tai siis mikä se niinku sanoo? Mä oon ehkä vähän matala, mutta kun sillä ei ole mitään väliä mitä puhetta, mutta se on silloin vaan väliä, että miten tuo kannattaa se outfiti. Että jos tuo kannattaa, jos mä kävin tuolla tälleen, niin kyllä on ihan vitun kohta näyttää. Mennäänkö pari? Mennäänkö me pari? Mennäänkö mä baariin? Kyllä me ehkä saatetaan mennä pariin. Mä näytän ihan vitulle tästä torsasta. Torsasta. Tai mikä tää nyt on, katsoa lukuistaan kuollusta ruuasta. Julia, ajattelitko sä olla tänne niinku ihan ajoin? Ei tänne on tämmösiä matamia. Ei olisiko mä mitään muuta paittaa muuta. Hei nyt sä et mieti kun mitä sä nyt teet sun hiukset palaa, miksi meikä lähtee tuot puistat sun kuviosta? Kakkasta viivettävissä välitettä. Tää on ihan vitu epämukava päällä sotti. Mä en oikein tykkää tästä. Siis mulla on ihan sikan meikki täällä. Näyttääks tää normaalilta? Musta tuntuu, että mun leuas käyty bronzerissa siinä on tiivis. Musta vois muuttaa tuolla ehkä, mutta nyt tähän meikä hiusta. Katsokaa mitä tää oikein, tää ei oikein fittaa yhtään tätä toppia. Tää näyttää ihan kauhealta. Mä en nyt tukea mitään. Pitäisikö meidän sit kohta oikeesti? Ihan hirveältä. Juppi, että nyt kohta alkaa menemään. Saanko iskellä täällä? Siis mitä tuo liila painanut? Ei löytyy meitä. Ei tunne. Mä oon ihan tosi koiset, mä oikeesti paskutkaan täällä jotain sille. Nyt mä vaan tämän
tämmösen aika isoja tämmösiä jotain setteessä on vaan jotenkin sudin nää hiukset nyt kuntoon. En nyt oikein kiinnostaa miten ne nyt oikein tässä mennään sitten. Ai vittu kun on rauta ja vittu on kuuma tällä hetkellä. Joo, chatti. Tää ei oo valmis vielä, ei mitään, että tätä ei ehkä tuu näyttää. Tai ehkä tullookin. En voi kertoa. Mä enkä oo sitä hommaa täällä suositusroolilla, mä en näytä mitään. Juu. Mutta tosiaan johonkin 4. päivä hiusta. Juu, 4. päivä. Täällä nyt suoristellaan hiuksia, mutta mulla on vähän ongelmana se, että mulla on kokonaan suorat hiukset niin silleen luonnostaan. Että jos mä tuun suihkusta en tänään mitään, kun en oo äsken kuitenkaan millään. Nää vaan pystyy tällainen piikkisorana. Aina ollut tolleen, mä yrittää kun ne lessahtaneet paskat tänne tarra ja haluaisin ne olla vähän kiharttelua ne kerrat hiukset. Mä en oikein tykkää tästä, kun nää on ihan tämmöset suorat. Nää on niin hanssa kunnossa, ettei mitään rajaa oikeesti. Joo, ei chatti tästä ei tullut hyvä vittuakaan. Mä en oo laittanut hiuksia noilla raudalla. Mä en ikinä tehdä tällä. Että kohta jos mä alan itkemään, niin johtuu vasta hiukset tää ihan kauhealta. Niin kun oikeesti ihan hirveältä. Tai aivan kurapitulta. No niin, siellä tuli vähän tuli mitä tuli. Tuliko ilkeitä kommenttia? Tuli mun paijasilla ilkeitä kommentteja. Ai taas? Ei tullut taas, mutta vähän tuli ilkeitä kommentteja. Rude. Eli ehkä mä en sitten mitä mä puhun nyt tänään. Laita toiseen. Mä niinku oikeastaan kiinnostaa. Mä oisin laittanut vaikka vittu verkkareissa jossain Toi on joukkareissa. oikeesti fine. Tää ei oikein imaa tällainen niinku partavalon muoto. Toi on aivan hyvää. Tosi isolla kokoinen, mutta... Siis mä mietin, että mitäköhän mä puhun, kun mietin, että vois mulla ottaa. Ei vittu, meillä ei ottaa mitään hiuslokkaa. Ne on että paremmin pystyisi ilman hiuslokkaa. Siis mitä laidan ne on? Tai siis tuli anteeksi. Mä en tiedä yhtä. Mä en niinku jaksais pukeutua kauheasti. En mäkään. Mä oikein kiinnostaa. Mun naama niinku oikeesti sullaa, se on ihan punainen ja nyt niinku mä oon lähty yhtään mihinkään. Voitteko tää muuta laittaa tänne jotain kommenttia, kun tää vähän tylsää tällä yksin tässä vaan vittu tehdä jotain tällä tupalla. Oikeastaan masentaa. Julia Nedin. Julia, meetkös nettiin? Julia, se sanoo. Meetkö netkellysi? On mietin niinku... Mäkin haluttais tulla Nedin. Me vituttaa, jos ollaan täällä. Ja me ollaan siis ei oikeastaan olla mistään Savosta kotoisin, eikä mistään Rovaniemeltä. Ihan tälleen pieni. Ihan vaan tällainen for real. Ei tosiaan auta, eikä tosiaan puhuta myöskään tälleen. Mutta mulla on paljon paikalliskopia. Nyt ollaan tällä hetkellä, niin voidaan puhua. Täällä varmaan jää taakse päälle ja varmaan kaataan, kun mä menen takaisin nyt kotikunnille, että mitäkään vittua. Kun mä oon tosi roadman paikasta, mutta tällä hetkellä asun tosiaan siis Espoossa, niin on vähän roadmani. Ai onko Espoo roadmani, mistä lähtien? On nyt vähän roadman mielestä, niin tosiaan Espoossa asun, niin se on vähän roadman paikka, niin ei se ole ehkä tälläänkään puhuta. Siellä puhutaan enemmän silleen, että jotain, että vähän normaalimpi ehkä. Tai on tääkin normaalia, taas oikeastaan mä puhuisin tällään, kun silleen mitä mä puhun tuolla etelässä tarkoittaa. Mä en tykkää, kun etelässä puhutaan niin vammaisesti, tiedätkö? Ei tolla ei voi sanoa, älkää kansallatko, mutta etelässä puhutaan silleen niinku todella silleen niinku... Tosi jotenkin silleen ei niin kauhean hauskasti. Se puhetyyllä silleen just semmonen nyt. Ei oikein yhtään aivan kuulosta. Sitten kun jengi puhuu sellainen nopeasti, että se saa mitään selvää. Mulla on itellä vähän sama ongelma. Sitten nyt oikeesti mä hikkoilen naamasta. Mä ärsyttää nyt nämä huulet ihan sikaan, mutta tää oli ihan tumma tää reaskena. Mä olin nyt jotenkin tosi silleen 2016 huulimeikapilla. Koita kulmakynnä. Ei nekään muuta näitä mulla olisi. Siis miksi se on pinnallinen ihan oikeasti? Sillä ei mitään väliä, että minkä väliset huulet sulla on sen tonne menet liikenteessä. Mä nyt en edes tee mun otsiuksia, mitä mä teen näillä. Paljon kattojia. 101 on kattojia. No niin, nyt on chattista hiuksettenkin vaan tässä luittu. Paljon kiinnostaa miten nää on. Tää on vaan nyt ihan takussa, mutta nyt ne tulee vähän päin nyt tolleen, ei ole ihan suorta, koska mä en ihan suorasta hiuksista tykkää itse. Espoota Savolaista. Miten me puhutaan Espoota Savolaista? Mitenköhän toi voisi toimia? Ootteko te ikinä miettinyt sitten? Kyllä Savolaisessa on puskenut koko ajan läpi imoa. Ei oo mitään savolaisuutta puskenut läpi. En mä edes näytä savolaista, ehkä vähän kyllä joo. Savolaiset on, jos niin menkää nyt on Savosta kaikki, niin on. Ei se erilaista oo. No. Niin Karjalasta on ja tuolta Venäjän puolelta on aika paljon geeniä tässä suvussa. Mutta joista siis voidaan alkaa puhua, eikö nyt ei oikeasti kohta lähden tuonne ollenkaan, kun ollaan puhuttu koko ajan tällä. Mutta joo, siis nyt tän chatti voidaan alkaa puhua myös tällainen ilman mitään savolaista
aksenttia. Eikö se sanoo vastauksia, että se on murre? Tai siis murre, ettei se mikään aksentti, että sehän on murre, jos puhuu tolleen Savoa. Mutta joo, me mennään perjantaina takaisin Espooseen, eli kotiin, kotikunnille. Siis toi asunut oikeasti siellä Rovaniemellä. Tuo Joona asuu siellä. Nyt tuli taas Subin trikko, koska nyt oikeasti olla Rovaniemeltä kotoiselta, nyt ei mitään mittaa, tässä on tosi kohtaista. Sulla taitaa loppu akku heti, kun ollaan päästy baarin pihalla. Nyt mä katsoin tämmöstä, mä otan sen omaakin, koska on englannut tätä. Mutta nyt on niin ihan tarpeeksi valmistanut loppuun liveen, mitä minusta tästä nyt oikeesti tuu yhtään mitään ennen, niin mä nyt opetan tämän liveen tähän paikkaan. Mä oon niin valkonnettanut tähän todella keilalta nyt. Ei oo Iira laitettu, mutta joo, kiitos kuitenkin kommentista ja kattomisesta ja tolleen, mutta nyt loppuun live kattoiksi vähän masentulta nyt tällä hetkellä. En mene masentu, kun minä vaan puhuin minun kavereiden kanssa. Joo, mutta nyt loppuu live, niin kiitos kaikille. Kiitos kaikille katsojille. Hei, kiitos. Kiitos tosi paljon. Käykää tykkää meidän nyt mä lähetän tonne bilettämään. Lähettäkää. Käydään vähän lisää Mitä? alkoholia käydään vähän lisää ja sitten lähdetään bilettämään. Ja ei varmasti tuu baarista mitään liveä, koska siellä loppuu akku ja mä en halua silleen kyllä. Sitten ei pääse himaan. Sekoilta sitä ehkä nauhoita mihinkään. Joo, sitä me ei livetä yhtään mihinkään, koska tuolla oikeassa on tuolla snappijuureen puolella. Mutta joo, kiitos kun katsoit tämän ihanan Subin ja Joo.